niin, me ollaan taas kokoonnuttu tähän. Meillä on perinteinen ollut se, että ollaan vedetty 12 kruunun, eli 40 sentin pisse. Tää on naurettavasti tehtyä, että Väkkäläs täällä rahaa lähellä. Meidän hotelli on ihan vieressä ja vittu. Katsotaan nyt. Niin, katsoin mitäs tulee silleen, joka kerta kun me ollaan tuolla oltu, niin jotain pahennusta ollaan saatu aikaa. Muija on melkein syönyt elävältä ja vittu. Siinä on niinku paskasta tullut pari kertaa housuun, mut tsiikataan nyt reaktio, vedetään pisse ykkösellä alas ja eikä lähdetään menee. Lähdetään tsiikaan. Lähdetään vaan. Noniin. Třeba si parku zahraješ klidí a možná hodíš do řeky přitom tě možná sebere a možná se zachráníš na jachtě. Možná si na té jachtě bude fotit katalog planet a možná se zamiluješ do jiného voda a potom si odskočíš. Třeba strávíte párky na balónu. Možná doplníte palivo a budete pokračovat na velbloudech. Možná večer při stavění stanu najdeš ropu a možná podáš šíkovi. A hned potom se stavíš na pár kámošů. Možná uděláš párty ve vesmíru. A možná tak dáš životu nový rozměr. Možná ti ulečí cestu. Näyttää puoli litraa hykösen. Nyt kävi näin. Mitä? Joo, ainakin kylmää. No, koita vetää sit. Joo. Zákaz parkování. Aika raskas. Vittu. Tää lähtee. Lopputulos oli jumalauta, oli aivan helvetin raskas kalja. Ei pitänyt vetää kuin 0,3, mutta nyt kävi näin. No niin, harmi kun ei ollut toi sika itse myymässä. Kyllä se ei vituttaa, että ei saatu rähinä aikaa, sitä haettiin, mutta nyt kävi näin. Nyt kävi näin. Tästä jatketaan.